Tilannehan on siis se, että käsitykseni mukaan vuonna 2017 ei tule enää tällaista näkyä olemaan. Siellä ne juniorit oottelee. No, jos nosturi häviää, niin missä ne sit oottelee? Niin, siinä ne sitten näköttää. Mut joo, kyllä me tarvitaan Helsinkiä ja Suomeen isompi keikkapaikka ehdottomasti. Se olisi osa nuorisotyötä. Joo, ja siis niinku itse asiassa ei tarvitsisi muuttaa hirveän pitkälle, kun tässä on toi konepajahalli tossa ihan lähellä, niin sieltä löytyisi aika oikeanlaiset tilat. Käsittääkseni paremmat puitteet vielä kuin tässä. Kyllä. Kattokaa näitä nuoria, ne tarvii sen. Kuinka moni on alaikäinen? Konepajahalli! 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 Sieltä päättäjille terveisiä vaan!